Tähkä. Kotka. Ja siinä on paikka, että mitä Highlights Kamal tarjoilee Steamersin ykkösketju. Paavo Kankaanpää siinä sitten viimeisenä puttaa sisään. Mutta johan siinä tehtiin M-tiimistä reikäjuustoa sinne. Turme. Epäonnistuu, Sikiö tulee harha syöttö, sitten tulee Hurmeen pojalta pikku veivit ja sitten tapahtuu sellainen homma, että Johannes Vähäkankaalla on aika helppo työ tuon Hurmeen veivailun jälkeen. Näin se momentumi vaihtuu siinä nyt.